Hei, odotan tässä asiakasta ayurvediseen rintakehän hierontaan, jota olin opiskelemassa muutama vuosi sitten Intiassa, Nagpurissa, ja semmoinen intialainen naislääkäri veti sitä meille ja oli kyllä niin huikea mieletön kokemus ja miten tajus itsekin, kuinka tärkeää ja ravitsevaa on saada se kosketus omiin rintoihin. Ja nyt olen sitten itsekin innostunut ihan eri tavalla ajattelemaan asiaa. Ja se, että tulee hierottavaksi tai itse saa hierontaa toiselta naiselta, että siihen ei liity minkäänlaista seksuaalista intentiota. Että se on niin jotenkin parantavaa ja toki myös hyvin rentouttavaa, että kun rinnat on kuitenkin, niihin liittyy niin paljon, että se on semmoinen vastaanottava ja antava elin. Ja se, että jos sydämen rintojen alueella kantaa paljon murheita ja ajatuksia ja ties mitä, niin tässä tämän hieron aikana on mahdollisuus tulla tietoiseksi niistä ajatuksista ja myös niin kuin päästää niitä hiljalleen irti. Et yleensä kun tulee tietoiseksi jostain, niin se antaa sen mahdollisuuden vapautuakin niistä. Tässä käydään näitä marmapisteitä tässä hieronnassa läpi, jotka marma tarkoittaa niin kuin salaisuus, olla piilossa jostain. Mutta se on niin kuin kehon risteytyskohdissa, lihasten, nivelten, luiden niin risteytyskohdissa nämä marmapisteet, ja niitä hierotaan hyvin kevyesti. Kaiken kaikkiaan tämä on hyvin pehmeä, lempeä hierontamuoto ja käytetään öljyä. Ja sitten toki sen hieronnan jälkeen on tärkeää olla hetken aikaa ihan yksin omissa oloissa, omassa tilassaan. Ja kuulostella, että missä vaiheessa sitten haluaa ottaa kontaktia muihin. Ja tärkeää myös pukeutua lämpimästi. Ja toivon mukaan tämä hieronta niin toisi sen ajatuksen, että nyt mä voin itsekin enemmän kosketella ja hieroa itseni ja rintojani. Että kuitenkin meidän käsissä on niin mielettömän se parantava voima, että sitä ei pidä yhtään vähätellä. Et toki voi nousta kaikenlaisia ajatuksia, että antaa niiden mennä ja että siitä ne pikkuhiljaa sitten ne negatiivisetkin ajatukset sieltä häviää. Ja että kun keho rentoutuu, niin mieli seuraa perässä. Moikka ja ihanaa tuulista keskiviikkoa.